Mies oli ollut autiolla saarella yli kymmenen vuotta aivan yksin, kunnes eräänä päivänä saarelle pelastautui alaston nainen. Tyttö kujersi, nyt saat jotain sellaista, mitä olet jo varmasti kauan kaivannut. Mies vastasi, ihanko totta, onko sulla kaljaa? Mitä eroa on käkikellolla ja ruotsalaisella? Käkikelloa vedetään edestäpäin. Ja se sanoo. Tik, tak. Mutta ruotsalaista vedetään takapäin. Ja se sanoo. Tak, tak. Viikko sitten. Pidettiin Kilpisjärvellä alkoholistien SM-hiidot. Voittaja selvisi tänään. Mitä eroa on Ilotytöllä ja Gynekologilla? Ilotyttö ansaitsee enemmän tuherolla kuin Gynekologisen katselulla.